Kaisa Mäkäräinen. Kaisa Mäkäräinen, aivan mahtava suoritus. Miltä se meno maistui? No ihan, kiitos. Hyvälle maistui. Vähän loppua kohti hydetti, mutta ainakin pari ekakierrosta oli ihan hyviä. Minkälaista on hiihtää tällaisen yleisön edessä ja ampua? No ihan kiva, että iltakisa, että oli vähän silleen erilaista kuin mitä yleensä Kontiolahella, että en ole koskaan täällä illalla vetänyt, niin vähän jopa joissain paikoin niin tuntuu, että missä sitä oikein ollaan. Millä tavalla tämä ero muuten, kun olet yleensä hotelleissa ja nyt saat asua kotona? No se, että ehkä päivisin on löytänyt vähän enemmän tekemistä, kun kotona voi puuhastella aina jotakin. Että totta kai kotona viihtyy aina paremmin, että hotellivuorokausia on niin paljon vuodessa, että kiva näin. Eikö tuo keltainen liivi pue sen verran hyvin, ettei kannata riisua enää koko lopputalven? No eihän sitä tietenkään kannattaisi, sopii suksien pohjavärinkin. Mari Laukkanen, onneksi olkoon. Olisiko parempaa saumaa voinut osua tällainen nappisuoritus? No ei varmasti. Että oli kyllä hieno kisa ja hieno suoritus riippumatta siitä, mitä se lopputulos nyt sitten tulee olemaan. Että varmaan jokainen näki tuossa maalin tullessa, minkälainen tunne sieltä heräsi siitä. Ja sen Hion kanssa on ollut aika vaikeita kisoja tässä välissä, niin nyt oli kuitenkin siltäkin puolilta ihan semmoinen hyväksyttävä suoritus ja voin olla sillä tavalla tyytyväinen itten. Viime viikonlopun väsymys on varmasti taakse jäänyt, niin mistä se kaivoit tämän hirmusuorituksen? No varmaan se on sitten näistä kotioloista, että kyllä mulle tää oli tosi virtaa antava, että kun tuolla kaupungilla liikkuu ja ihmiset jututtaa ja ne on hyvillä mieliä ja ne puhuu kisoista, niin kyllä mulle tulee sitten hyvä mieli niin kuin siitä, että mie uskon, että suomalaista meidän puolella. Eikö paremmin kuin Strömsössä? No kyllä meni aivan kerta kaikkiaan, että voitto Kaisalle tästä. Mari eka kertaa podiumille ja nollat vetää pitkästä aikaa ja Sanna varmaan ottaa ensimmäiset maailmancupin pisteet. Niin on siinä jo ihan riittävästi niin yhdelle torstaille. Joo. Mitä se niin itse villeimmissä unelmissa uskalsit toivoa? No ei, tässä nyt toivota mitään, tässä mennään ja tehdään. Että totta kai niin hyviä sijoituksia ja niin hyvät kisat ja ei ollut mitään syytä, että miksi ei olisi mennyt hyvin. Ja totta kai sitten vähän tyyntyi keli tuohon kohistukseen, saatiin hyvät kohistukset siihen ja niin tytöt ampui kyllä tosi hyvin. Ei voi valittaa. Oliko tällä kotiyleisöllä minkälainen merkitys sinun mielestä? No totta kai, varmaan niin kuin Mimmeillä tuolla metässä kun ne painaa menee, niin varmaan antaa virtaa, ei kahta sanaa, että kyllähän sitä löytyy. Ja sä tuo loppusuoralla kato vähän pidempi, että katsomoon riittäisi, kun oli ihan hyvä tatsi tossa. Mikä siitä noin tunnelmasta muuten sanot, sieltä aika monet kisat kokee? No joo, tietenkin torstai nyt tuo iso katsomahan täynnä ihan hyvä fiilis, että ei nyt vielä olla ihan Keski-Euroopan meiningissä, mutta hyvää vauhtia menossa sinne.